Joo, huomenta. Mä tosiaan joudun tässä puolen tunnin varoitusajalla tähän, että mä en ole Kaija Puura, enkä häntä varmastikaan korvaa, mutta me ollaan näistä asioista paljon yliopistosairaala. Mä oon siis yksi lastenpsykiatriasta ylilääkäri, eikä mulla ole ääntäkään tänään. Mutta ollaan yliopistosairaaloiden lastenpsykiatrian yksiköiden ylilääkäreiden ja professoreiden kesken käyty paljon tätä keskustelua nimenomaan tästä lastenpsykiatrisesta arvioinnista viime vuosina. Ja me ollaan itse asiassa yhdessä sovittu jopa sellainen perus ikään kuin selkärankamalli, jota käytettäisiin kaikissa yliopistoklinikoissa. Se toteutuu sitten vähän vaihtelevasti tietysti. Eri klinikoissa tämä ei ole ihan helppo asia. Mutta mä yritän nyt käydä nämä slaidit läpi. Nämä on tosiaan, ehdin ne tuossa nopeasti vilkaista. Eli lastenpsykiatriahan lapset päätyy yleensä siinä vaiheessa, kun heillä on sen kaltainen psyykkisen kehityksen häiriö, että se todellakin aiheuttaa sellaista pitkäaikaista toiminnan haittaa, ja se lapsen toimintakyky selkeästi jää siitä ikätasosta ja haittaa hänen niin kuin tavanomaista elämäänsä. Usein se nähdään koulussa, voidaan se nähdä jo päiväkodissa, joskus ne pulmat näyttäytyy sitten enemmän kotona, mutta ehkä se tavallisin on kuitenkin se, että se vaativin ympäristö, eli koulu ei suju ihan ikäodotusten mukaisesti. Silloin tällöin toki meille sitten tulee myös lapsia, jotka on niin vaikeassa elämäntilanteessa, että se heidän hankalakin psyykkinen oireilunsa saattaa olla ihan reaktiivista sille ympäristössä tapahtuneelle lapsen kannalta sietämättömälle asialle. Ja nämä on tietenkin molemmat kauhean tärkeitä tunnistaa, että me ei lähdetä medikalisoimaan ja ylidiagnosoimaan tilanteita, joissa lapsen reagointi on ihan tervettä ja adekvaattia. Ja sitten toisaalta, että me ei myöskään lähdetä patologisoimaan vuorovaikutusta silloin liikaa, kun lapsessa on jokin sellainen niin kuin rakenteellinen, esimerkiksi sosiaalisen vuorovaikutuksen pulmiin liittyvä seikka, joka aikaan saa muissa ihmisissä sellaisia reaktioita, jotka ylläpitää sitä, taikka vaikeuttaa vielä sitä häiriötä. Mutta että se on myös lapsen edun mukaista, että nähdään realistisesti sekä se lapsen oma kyvyttömyys silloin, kun sellaista on, että sitten se ympäristön mahdollinen kyvyttömyys sopivalla tavalla sitä lapsen kehitystä tukea. Eli toi ensimmäinen pallura mun mielestä tarkoittaa suurin piirtein sitä, että meidän pitää pystyä näkemään sekä että aina kun lapsen tilannetta arvioimaan. Ja sitten tämä seuraava, eli tämä löytää keinoja lapsen ja perheen toimintakyky, parantaa lapsen ja perheen toimintakykyä ja palauttaa normaalin kehityksen mahdollisuus, niin siinä tietenkin yhtä lailla niin kuin tässä edellisessä esityksessä tuli esiin tämä voimavarojen ja kykyjen kartoittaminen, että sehän on valtavan tärkeää, koska silloin kun me puhutaan kehityksellisistä häiriöistä ja niiden korjaamisesta, niin se tarkoittaa aina sitä, että me puhutaan asioista, jotka tapahtuu niin kuin ajassa ja suhteessa ympäristöön. Ja silloin kaikki se, mikä siellä on hyvää ja voimavaraista, on niitä tukipilareita, joiden varaa me voidaan rakentaa. Ja myös sellaisia asioita, että jos siellä on jokin sellainen ikään kuin kehityksen, jos ajatellaan kehitystä sellaisena vähän niin kuin kudoksena, jos siellä on sellaisia aukkoja siellä sisällä, niin me kaikkia niitä ei pystytä välttämättä kutomaan umpeen, mutta me voidaan myös täydentää, eli voidaan kompensoida jollakin toisella kyvyllä jotakin kyvyttömyyttä, mitä siellä ehkä on. Eli se on sitten ehkä tämä viimeinen, eli silloin kun ei ole mahdollista korjata jotakin kehityksellistä osa-aluetta, niin silloin me voidaan löytää joku tukijalka sieltä, joka kompensoi sitä toiminnan haittaa. Lastenpsykiatria on lääketieteen osa-alue, ja silloin meidän arviointi lähtee siitä lääketieteellisestä perinteestä, eli me lähdetään arvioimaan toiminnan haittaa ja oireita ja häiriöitä sitä kautta. Ja hyvin keskeisenä asiana siinä on myös tämä somaattinen terveys, eli on tärkeää selvittää, ettei lapsella ole jotakin somaattista selittävää tai myötävaikuttavaa syytä siihen oireiluunsa. Ja sitten tietenkin hyvin tarkkaan pitää kartoittaa ne oireet, niiden kesto, niiden vakavuus, niiden aiheuttama haitta. Ja tietenkin se myös, että missä niitä esiintyy. Meillä on lapsia, jotka on ihan tavanomaisia käytökseltään kotona, mutta koulussa kaikki menee puihin tai sitten toisinpäin. Se on ehkä harvinaisempaa, mutta niinkin joskus sattuu olemaan. Ja kun me ollaan saatu tämä ikään kuin lasta koskeva tieto koottua, niin sitten meidän täytyy lähteä selvittämään usein tarkemmin sen lapsen kehitystasoa, kyvykkyyttä. Välttämättä sunkaan aina tarvita psykologin tutkimusta. Usein riittää se, että me tiedetään, että se lapsi on
pärjännyt tavanomaisesti koulussa. Saattaa olla hyvä lahjakas jossakin aineessa, mutta ei ole mitään sellaisia selkeitä kognitiivisia ongelmia, niin se saattaa olla aivan riittävä tieto meille, jos ei kognitiivisiin kykyihin kohdistu mitään erityisiä pulmia. Mutta aika usein on näitä lapsia, joilla saattaa olla aika pieniäkin kognitiivisia dippejä siellä, kun on sopivissa kohdissa ja ympäristön vaatimukset on suuret, niin niistä saattaa tulla hyvin suuria sietämättömiä tilanteita lapselle ja sitä kautta semmoisia niin kuin turhautumiin liittyviä esimerkiksi raivareita, jossa aika yksinkertainen asia muuttuu lumivyöryn tavalla sitten semmoiseksi hallitsemattomaksi. Ja silloin se on tärkeää tietenkin tunnistaa ja silloin on tärkeää se lapsen kykyprofiili hyvin tarkkaan katsoa. No sitten tietenkin tämä vanhempien tilanteen arviointi ja vanhempien tämmöisten niin kuin vanhemmuustaitojen arviointi on usein tarpeen. Näissä täytyy tietenkin olla hirveän tarkkana, että minusta tuossa edellisessä esityksessä oli kauhean paljon semmoisia tosi tärkeitä hyviä asioita liittyen siihen, että aina kun me arvioidaan jonkun ihmisen toimintaa, niin se on aina siinä on aina niin kuin subjektiivinen puoli mukana ja nimenomaan se arvovapaus ja tämmöinen, niin kuin, nyt mä hukkasin sanan, että jos me ajatellaan, että on tämmöisiä, no just tämmöinen stereotyyppinen ajattelu herkästi niin kuin leimaa sitä meidän ajattelua, että meillä on joku tietty ihanne, miten tulisi toimia, vaikka tosiasiassa elämässä voi toimia hyvällä tavalla, hyvin monella eri tavalla. Ja tässä kohtaa sen arvioinnin täytyy olla sillä tavalla juurikin dialogista ja avointa ja keskustelevaa ja ratkaisuun pyrkivää, jotta se ei olisi niin kuin loukkaavaa ja jopa haitallista. Mutta sitten siellä on tämmöisiä ilmeisiä asioita, että jos vanhemmilla on hankalia mielenterveysongelmia tai päihdeongelmia, niin ne usein vaikuttaa epäedullisesti sitten sen lapsen kehitysmahdollisuuksiin. Samaten joskus vanhempien elämäntapa voi olla sellainen, että vanhemmat on esimerkiksi tavattoman kiireisiä koko ajan poissa. Tai se nyt on ehkä semmoinen yksi. No toki sitten, jos ne on vaikkapa rikollisia sellaisella tavalla, joka haittaa lasta. No sitten me arvioidaan tietenkin jossain määrin perheen ihmissuhteita. Nämähän on tietenkin kaikki vaan hyvin pitkälti kertomuksen pohjalta, eli lapsi kertoo jotakin, vanhemmat kertoo jotakin. Usein näissä kertomuksissa on ristiriitaisuuksia, ja varsinkin silloin, kun vanhemmat on eronneet ja ovat riitaisia keskenään, niin meillä voi olla hirveän vaikea saada käsitystä siitä, että minkälaisia ne perheen ihmissuhteet tosiasiassa ovat. Mutta pyrkimys on löytää sellainen tieto, joka olisi yhdessä jaettua ja yhdessä ymmärrettyä suurin piirtein samalla tavalla. Ja nimenomaan niin, että se lapsi on siinä keskiössä, ja lapsen kokemus on se keskeinen asia, mitä siinä ikään kuin etsitään. Nämä kaikki lapsen suhteet lähi-ihmisiin kertoo sen lapsen psyykkisestä kehitystasosta myös. Ne on sillä tavalla tärkeät kartoittaa. Edelleen sitten on paljon tällaisia perheeseen liittyviä tekijöitä, joita on syytä ottaa huomioon. Jos ajatellaan lasten psykiatrista arviota ihan paljaimmillaan, niin se on diagnostinen arvio ja siihen ei tarvita suinkaan näin laajoja selvityksiä. Usein nämä tämmöiset perheen kulttuuriasiat ja muut tulee vasta sitten niin kuin hoidon myötä tarkemmin esille, eikä niitä usein ole tarpeenkaan siinä heti alkuvaiheessa selvittää. Meillä osa lapsista, jotka meille tulee, aika isokin osa nykyisin, on kohtuullisen lieväoireisia, taikka sanotaan keskivaikeaoireisia, ehkä lieväoireinen on väärä sana erikoissairaanhoidossa, mutta keskivaikeaoireisia, mutta sellaisia, joilla on kohtuullisen hyvä psyykkinen kehitys siellä taustalla ja hyvät perhesuhteet ja kaikki semmoiset perusasiat aika kunnossa. Ja niiden lasten arviointi ja hoito tapahtuu yleensä pelkästään lastenpsykiatrian piirissä. Siinä voi olla sitten mukana toki esimerkiksi koulu tai oppilashuolto tai päiväkoti voi olla siinä keskeisenä. Ja vanhemmat tietenkin. Mutta sitten meillä on nämä tämmöiset ikään kuin moniongelmaisemmat, usein pitkäkestoisemmat ongelmat, usein tämmöisiä ylisukupolvisia pulmia, ja silloin tarvitaan useammin tämmöistä moniammatillista verkostotyöskentelyä jo siinä arviointivaiheessa, ja varsinkin sitten siinä kohtaa, kun on tehty johtopäätökset siitä, että mihin toimiin täytyy ryhtyä. Neuropsykiatrista häiriöstä kärsivä lapsi, jolla on laaja-alaisesti ongelmia, niin tarvitsee usein tämmöistä
tämmöistä niin kuin verkostotyöskentelyä juuri siksi, että siinä ympäristön täytyy sopeutua tietyssä määrässä siihen lapsen rakenteeseen, jotta sen lapsen niin kuin hyvä potentiaali saadaan sieltä esiin. Ja sitten tietenkin tämmöiset perheet, joissa vanhemmuudessa tai vanhempana toimimisessa on isoja ongelmia, niin silloin me tarvitaan sitten tietenkin tukiverkostoa siihen vanhemmille, mahdollisesti hoitoa vanhemmille. Ja tässä on ehkä semmoisia tulevaisuuden haasteita, jotka nyt erityisesti tähän hankkeeseen liittyvät, on juurikin tämä niin kuin vastuunjako eri toimijoiden välillä. Että ongelmat määritetään siten, että kukin toimija tietää niin kuin omat velvollisuutensa, omat vastuunsa ja myös erityisesti tietenkin se lapsi ja vanhemmat tietää, että mistä on kyse. Ja tuossa oli oikeastaan, että kaiken kaikkiaan ehkä niin kuin kokonaisuudessa tässä minusta on paljon liittymäkohtia tuohon edelliseen nimenomaan se, että se lapsen äänen kuuleminen ja tietenkin myös vanhempien äänen kuuleminen on niin kuin se keskeisin asia, että meidän täytyy se, että se kokemuksellinen puoli siinä tilanteessa on otettava huomioon aina. Ja meillä on hyvin, niin kuin, miten mä sanoisin, siis, että oire sinänsä ei niin kuin ratkaise sitä, että minkälaista se elämä on, vaan se kokemus siitä oireen aiheuttamasta haitasta. Ja siihen vaikuttaa hirveän monet tekijät, mutta että se kokemus pitäisi aina ottaa huomioon siinä, kun me suunnitellaan toimenpiteitä. Ja tämä huomaa niin kuin meidän esimerkiksi kirjaamisessa ihan semmoisena ongelmana, että se on usein kovin sellaista niin kuin ulkoapäin tulevaa ja just tämmöistä vähän niin kuin palveluihin keskittyvää, ja sieltä saattaa puuttua kokonaan tavallaan se esimerkiksi lapsen oma ajatus siitä, että mikä se hänen kokemansa haitta siitä pulmasta on. Ja mä ajattelin, että tässä on semmoinen iso kehittämiskohta. Yhteistyössä sitten iso kehittämiskohta on se, että tänä päivänä ehkä pyritään medikalisoimaan sen tapaisia asioita, jotka eivät ole itse asiassa lääketieteellisiä ongelmia, vaan jotka on ratkaistavissa ihan muilla keinoilla. Ja tässä kohtaa tarvitaan juurikin sitä niin kuin määrittelyä, mitä ymmärtääkseni näissä työpajoissa on tarkoitus tehdä, eli että mikä on minkäkin niin kuin vastuualueen viipale. Joo, tässä oikeastaan tämä, mitä nyt sä improvisoin. Kiitos paljon, Leena. Sinulla on varmaan muutamia kysymyksiä vielä, voisitko jäädä vielä tähän eteen, niin otetaan niitä tähän ja toivotaan myöskin mukaan muutoinkin erilaisia näkökulmia tähän asiaan. Jätän tämän mikin vielä sinulle. Tavallaan kun kuuntelen tätä vähän ulkopuolisena nykyään jo ja aika pitkän ajan perspektiivissä, niin kaksi asiaa nousee mieleen. Eli ensinnäkin tässä on nyt sellainen näkemys, että arviointi on yksittäinen episodi. Että se on niin kuin tapahtuma, joka alkaa jostakin syystä ja päättyy, joka tehdään niin kuin aika nopeasti. Ja toiseksi, että meillä on niin kuin selvästi erilaisia arviointeja silloin, kun ollaan eri palvelukokonaisuuksissa. Nyt me ollaan kuultu neuvola, kouluterveydenhuolto, lastensuojelu, lastenpsykiatria, tämän ulkopuolella on vielä varhaiskasvatus ja perusopetus. Me keskusteltiin tästä paljon 2006 opetushallituksen ja Stakesin järjestämässä seminaarissa, jossa oli iso joukko eri alojen asiantuntijoita. Ja mä nyt otan toisen näkökulman tähän, että kaikki nämä lapset ja perheet ovat kunnan palvelujen asiakkaina raskauden alusta 16 ikävuoteen saakka. Eikö arviointia voisi ajatella prosessina, joka jatkuu, joka ei ole episodi, vaan se on prosessi, jossa aikaisemman päälle tulee jotain uutta, jossa se aikaisempi on mukana. Ja toinen kysymys on sitten se, että voisiko ajatella, että meillä on itse asiassa vain yksi arviointiprosessi, jossa on tämmöinen yleinen osuus, joka on universaali, tapahtuu kaikille lapsille ja joka vaan hivenen laajenee ja syvenee silloin, kun siirrytään sitten jonnekin lastensuojeluun tai lastenpsykiatriaan, mutta ei ole erikseen lastensuojelun arviointia, ei erikseen lastenpsykiatrian arviointia. Vaan silloinkin, kun lapsi on lastenpsykiatrian asiakas, niin ne samat elementit, jotka on mukana siellä neuvolassa, ne toimii. Jotain tällaista, niin kuin vähän voisi sanoa, käsitteellisempää ja perusteellisempia analyysiä
odottaisin silloin, kun meillä kuitenkin nämä kaikki lapset ja perheet ovat jatkuvasti asiakkaina, eikä se tule mitenkään niin kuin puhtaana pöydälle eteen. Joo. Tämä on varmastikin juuri se, mihin todellakin on syytä pyrkiä ja mihin pyritään. Siis tämä ylipäänsä se aikaisemman tiedon hyväksi käyttäminen on aika keskeinen pulma ollut tähän saakka, että meillä on paljon perheitä, jotka on käyneet niin kuin useassa eri instanssissa kertomassa suurin piirtein samat asiat. Heistä on dokumentoitu suurin piirtein samat asiat hiukan eri näkökulmasta, hiukan eri tavalla, ja se on äärimmäisen turhauttava ja tuskallista perheille ja älytöntä ajankäyttöä. Toki sitten on niitä tilanteita, että tietyllä tavalla esimerkiksi on lapsi, jolla kehitys on mennyt ihan tavanomaisesti ja siitä ei ole paljon dokumentointia. Että siellä on hyvin niin kuin niukasti tietoa olemassa juuri siitä syystä, että mitään pulmia ei ole ollut. Ja silloin meidän täytyy aloittaa se arviointi nollasta. Kyllä mä ajattelen, että arviointi silloin, kun me katsotaan jostain vaikkapa nyt lasten psykiatrisesta näkökulmasta, mitä mä itse edustan, niin silloin me arvioidaan sitä häiriötä, ja silloin se on kyllä niin kuin yksi prosessi, on sen häiriön, se arviointi johtaa sen häiriön määrittelyyn ja ongelman määrittelyyn ja niihin lasten psykiatrisiin toimenpiteisiin, joita tarvitaan sen häiriön hoitamiseksi. Et siinä mielessä se on mun mielestä episodi, ja se tarvii olla siellä olemassa nimenomaan lasten psykiatrisesta näkökulmasta tehty arviointi, ennen kuin me voidaan ruveta tekemään jotain järkevää hoitotoimenpidettä, mutta ihan samaa mieltä olen tästä. Että näiden yhdistäminen on järkevää. Tätä on jossain määrin tehtykin, että me esimerkiksi Helsingin lastensuojelun kanssa ollaan luotu yhteinen perhearviointiprosessi tai malli, ja tarkoitus on, että sitä tehdään nimenomaan yhdessä, mutta samanmuotoisesti osin, ei tietenkään kaikilta osin, koska me arvioidaan vähän eri asioita. Mä oon Marjo Alatalo sieltä Helsingin lastensuojelusta ja lähden vetämään perhekuntoutukseen ja perhetyön työryhmää. Ja en malta olla sanomatta, että itse asiassa äskeinen kommentoija niin kiteytti aika lailla niin kuin keskeisen ajattelun siitä, että mikä oli juurikin taustalla tämän monialaisen arviointiviitekehyksen kehittämisen, niin kuin, että lähdettiin sitä nyt tähän niin kuin nostamaan tähän koko hanketyöskentelyn keskiöön. Ja se yhdistää oikeastaan niin kuin aika lailla näitä kaikkia meidän kehittämisponnisteluita, että esimerkiksi vaikkapa perhetyössä ja perhekuntoutuksessa, niin siellä perhearvioinnin ja tilannearvion tekemisen erilaisen kartoittamisen palvelut näyttää olevan aika lailla nousussa, ja on varmasti tärkeää jäsentää sitä, että mikä on eri toimijoiden tulokulma tähän arviointiin, ja myöskin sitä, että miten se tieto, joka väistämättä on aina läsnä osana sitä työskentelyä, miten se syvenee sitten kun lapsen kanssa työskennellään ja niitä palveluita järjestetään, miten sitten se päivittäminen tai tiedon jäsentyminen ja syventyminen niin kun kootaan ja pidetään kasassa, niin se on äärimmäisen keskeistä. Tähän haluan kommentoida myös ihan ne meidän kirjaamisjärjestelmät, että meillä pitäisi olla näitä täydentyviä niin kun tietovarantoja, siis että me voitaisiin vaikkapa esitietoja täydentää sitä mukaan, kun niitä tulee, tai tämmöisiä taustatietoja. Et meidän, sehän ei kauhean hyvin palvele. Mä en tiedä, miten se sosiaalipuolella teidän järjestelmä toimii, mutta ainakin sairauskertomusjärjestelmä on aika jäykkä tässä suhteessa. Joo. Anitta Rauvala, lasten terapiapalveluiden ylilääkäri Espoosta. Kiitoksia sekä esittäjille että kommenttipuheenvuoroille, ja Matti Rimpelän puheenvuoro osui ihan naulan kantaan kyllä siinä, että mä ajattelen, että meillä arviointia tehdään siis ihan hurjan paljon. Et me osataan kyllä yhä laadukkaammin arvioida eri palveluissa, mutta se ei kyllä koonnu mihinkään. Ja se, mitä siinä palaa, on aikaa ja meidän asiakkaiden voimavaroja, jos kohta tietysti meidän palvelujärjestelmäänkin voimavaroja. Mutta mä ottaisin tähän vielä yhden näkökulman, tai oikeastaan kaksi. Ja toinen on se, että siihen arviointiin pitää aina liittyä myöskin jonkinlaiset sellaiset kysymykset, jotka liittyy siihen, että mitä meidän asiakkaat meiltä haluaa. Eli se auttaminen heti siinä arviointivaiheessa, eli että toimenpiteitä ei tehdä vasta sitten, kun se lausunto on kirjoitettu jostakin instanssista, josta sitä nyt yleensä sitten pyydetään ennemmin tai myöhemmin. Mutta
myöskin sitten se, että jos me ajatellaan, että koko tämä LAPE-hanke tähtää siihen, että painopiste siirtyy peruspalveluihin, niin meillähän on hirveän paljon edelleen käytäntö se, että peruspalveluista tehdään lähete jonnekin erityiseen, jossa sitten arvioidaan. Ja tämä on se yksi asia, mikä liittyy tähän, että arvioidaanko yhdessä, että ei vasta sen jälkeen, kun arviointi on tehty, koota sitä porukkaa yhteen, vaan että se arviointi ja toimenpiteet ja yhteinen suunnittelu käynnistyy siinä vaiheessa, kun ylipäätänsä jotakin ruvetaan arvioimaan. Ja mä ajattelen, että me tarvitaan sitten ihan uusia työkaluja, joita tässä nyt näissä esityksissä oli jo esillä. Eli että meillä on välineitä siihen, miten arvioidaan perustasolla. Meillä on välineitä tietysti erikoissairaanhoidossa, erityispalveluissa, mutta meillä ei ole oikein niin kuin sellaista toimintakulttuuria, ja sellaista asennetta, että meillä olisi uudenlaiset vastuut. Ja tämä koskee sekä peruspalveluita että erityispalveluita. Peruspalveluiden pitää tässä kontekstissa sitten ottaa enemmän arviointivastuuta ja hyväksyä se, että enää ei lähetetä, vaan arvioidaan itse ja otetaan sitten sieltä erityispalveluista apu siihen arviointiin, mikä kenties on jossain kohtaa konsultatiivista apua, kenties jossain kohtaa jonkun tutkimuksen tekemistä yhdessä tai erikseen, mutta ainakin se on sen tiedon kokoamista yhdessä. Ja silloin erityispalveluidenkin pitää muuttua. Meidän pitää muuttua sillä tavalla, että me ei enää niin kuin suostuta siihen, että meille lähetetään, sitten me tehdään jotakin ja sitten me lähetetään pois. Että tämä on molemmissa suunnissa ja itse tällaisessa prosessissa mukana olevana niin tiedän, että tämä ei nyt ihan yhdessä yössä mene, mutta tavoitteiden pitää olla selvät ja sitten niihin pitää sitoutua niin kuin hallinnon eri portaissa ja tukea sitä, jotta se onnistuu. No oikeastaan voisin vaan ehkä kompata näitä jo aikaisempia puheenvuoroja, että kyllä se nimenomaan niin kuin tämä niin kuin rakentuva, yhdessä rakentuva ja niin kuin kaikkia tietoja kokoava arviointi on se keskeinen, mitä myöskin niin kuin tässä nyt niin kuin työryhmätyöskentelyssä pyritään viemään eteenpäin. Et se on ihan se keskeinen tavoite, johon nyt niin kuin yhteisellä työskentelyllä nimenomaan pyritään. Ja sitten ehkä vielä tuohon, mihin Leena säkin viittasit siihen, että mitkä ne on sitten taas ne mahdollisuudet siihen niin kuin tietoteknisesti ikään kuin ja niin kuin dokumentoinnillisesti, niin tiedän kyllä kokemuksesta, että aika vaativat. Et se ei nyt kyllä hirveästi tue tällä hetkellä, että kyllä me ollaan niin kuin siinä ison asian äärellä, että miten se sitten niin kuin toteutetaan käytännössä. Joo. Joo, tervehdys, Laaksosen Reetta, ja mä edustan varhaiskasvatusta ja nimenomaan nyt sitten sitä perustason palvelua. Ja me tavoitetaan hirvittävän suuri prosenttiosuus kaikista lapsista täällä Suomen maassa. Ja se ammattitaito ja tietotaito ja osaaminen ja arviointitieto, mitä meillä siellä varhaiskasvatuksessa jo tehdään, kun me tavataan se lapsi päivittäin ja me tavataan perhettä päivittäin. Ja se kokonaisnäkemys, mitä meillä on, niin mä toivon, että se hyödynnettäisiin niin suuressa mittakaavassa kuin se vain on mahdollista. Näin lyhyesti. Kiitos. Hyvää keskustelua. Ja nyt on erittäin hyvä aika siirtyä sitten seuraavaan kokemusasiantuntijoiden näkemyksiin moniammatilliseen arviointiin.